Alholin leiriltä tehdyt palautukset on nostanut aika paljon parran pärinää ja multa tulee aiheesta vähän sellainen pidempi ja pohdiskelevampi video huomenna, mutta halusin nopeasti kommentoida tätä meidän ministereiden toimintaa, koska eilen Maikkarin kymppi uutisissa kerrottiin seuraavanlaista tietoa. Ulkoministeri Pekka Haavisto ja sisäministeri Maria Ohisalo eivät halunneet kommentoida Alholasia MTV-uutisille. No mun kysymys onkin nyt, että miten se voi olla mahdollista, että tästä palautusoperaatiosta vastaava ulkoministeri, Pekka Haavisto ja maan sisäisestä turvallisuudesta vastaava sisäministeri Maria Ohisalo juoksee toimittajia Karkuun tämmöisessä tilanteessa, kun käsillä on kuitenkin vuoden tai varmaankin vuosikymmenen yksi tärkeimmistä poliittisista tapahtumista, jossa äh, erittäin julmaa ja brutaaliin terroristiorganisaatioon vapaaehtoisesti palvelemaan lähteneet ihmiset nyt konsuliavulla sitten kotiutetaan Suomeen ja aiheutetaan sisäiselle turvallisuudelle painetta. Ottamatta siis kantaa siihen, että pitikö näin tähän vai ei, niin ei voi olla sillä tavalla, että ministerit, jotka itse ovat halunneet siihen omaan toimeensa, tekevät vaan näitä kivoja kivoja asioita, jakavat rahaa ja silloin ovat kyllä lehtien palstoilla ja kommentoimassa medialle asioita ja pitämässä tiedotustilaisuuksia. Mutta silloin kun on vaikeita asioita tehtävänä, niin silloin jostain karkuu ja piiloudutaan. Ei tämä homma tällä tavalla toimi. Teidän velvollisuus on jakaa kansalle tietoa asioista, myös kansanedustajille ja eduskunnalle, ja kertoa, että mikä meidän suunnitelma näiden ihmisten suhteen oikein on. Miten näistä asioista pidetään huolta? Ei. Ja missä on pääministeri Sanna Marin, joka on taas ollut pari viikkoa jossain karkuteilla, vaikka hänen ei johtamassa hallitus tarpoo skandaalista toiseen. Joka viikko on, tai ellei jopa joka päivä on jonkinlainen hämminkin päällä, mutta pääministeriä ei näe missään. Mun mielestä tämä hallituksen johtajuusvaje on aika ilmiselvä ja erittäin huolestuttava. Sen takia, että et ei, ei, niihin hommiin hakeuduta, jos ei ole selkärankaa hoitaa niitä kunnolla. Ja nyt näyttää siltä, ettei niitä hoideta kunnolla, vaan porukka vaan juoksee karkuun ikäviä uutisia ja sitten juoksee kameroiden eteen, kun on jotain kivaa ilmoitettavaa. Ei tämä homma tällä tavalla toimi. Nyt ottakaapa ittenne niskasta kiinni ja hoitakaa ne omat hommanne sillä tavalla, kuin kuuluukin. Palama asialle. Se on moro.